Jarkko Björn, Especon Oy, sähköteknisten tuotteiden markkinointi- ja maahantuontiyritys Vihdin Nummelassa. Especon on erikoistunut tuomaan maahan erikoiskaapeleita, virransyöttöjärjestelmiä ja kaapelitarvikkeita lähinnä teollisuuden tarpeisiin. Tänä päivänä markkinointi on niin monipuolista, että pitää olla monessa mukana: messut, internetti ja printtimainonta. Ja tämä oli itselle kaikista vierain maailma, tämä Google-maailma, ja siihen hain yhteistyökumppania ja sain vinkin tuolta meidän mainostoimistosta. Pidettiin palaveri Antin kanssa ensimmäisen kerran täällä meillä ja käytiin läpi meidän toimintaa ja niitä ajatuksia, mitä itsellä oli siitä Google-markkinoinnista. Antti teki paljon työtä suodatusten kanssa ja kertoi, mitä hakusanoja kannattaa käyttää. Kyllä meillä on tullut uusia asiakaskontakteja tämän Googlen kautta ja ollaan kysytty asiakkaat tarkkaan, mistä on meidät löytänyt, ja kyllä me ollaan nähty, että tämä on ollut oikea kanava, tämä Google-markkinointi meille. Palvelu on ollut erittäin joustavaa ja asiantuntevaa, ja oma aika ei ole mennyt hirveästi sen, että saan erittäin hyvät raportit tarvittaessa aina Antilta, ja hän kertoo vinkkejä, mitä voisi muuttaa ja tehdä paremmin. Ja niillä ollaan menty ja erittäin tyytyväisiä ollaan oltu. Yritin ensin rupea itse tekemään sitä, ja jos mä mietin, että minkä ajan se multa vaatisi, että mä saisin sen tässä oman työn ohessa tehtyä, niin kyllä ainut vaihtoehto tässä on ollut se ulkoistaminen.